tässäpäs on tämmöinen keskiviikko iltapäivän sekoitus. Kasviksia keitin, nakin palasia, nekin keitin samaan syssyyn ja raejuustoa. Tässä on kyllä oikein sekoituksien sekoitus. Mutta kyllähän sitä välillä voi tälleen pikkuisen terveellisemminkin syödä. Että en minä nyt aina syö niitä pizzoja ja hampurilaisia ja kebabbeja. Niin, tästähän mun piti tehdä testi. Anteeksi. Siellä ei ole kuin helmi enää pohjalla. Minä menin omiin päin ja en video sitten tehnytkään. En muistanut, että tästä piti testikin tehdä. No, tää on erittäin hyvä soussi. Erinomainen muun muassa pizzalle, wokkia grilliruokkiin sekä kastikkeisiin. Erittäin riittoisa, annostellaan tipoittain ravista ennen käyttöä. Erittäin vahva Red Savina Habanero chili kastike. Tulisuudelle tulisuus voisi olla semmoinen 2/5. Potkua on, mutta ei kumminkaan tappopotkua, tappomeininkiä. Ja maku on kyllä hyvä, todella hyvä. Maulle mä annan, mitähän mä laitsin maulle? Kyllä se maku on 3.5/5. Kyllä. Mukavasti antaa semmoista pientä hiittiä. Ei yhtään pöllemän makuista tämä sekoitus. Tosin ilman tuota ei varmaankaan maistuisi ihan näin hyvältä. Toimii. Siitä sitten tölkki Harpolin Vissu Originaala. Oho. Hikka. Ei kyllä tosin tuosta johdu. Ei se nyt ihan niin tulista ole, että hikkaa lykkäisi. Kylläpä on hyvä. Siellä onkin kattilassa vielä kasviksia ja nakinpaloja keitettynä. Kyllä minä uskon, kun pari tämmöistä kippoa imailee naamion, eiköhän sitä taas muutaman tovin jaksa. Kyllä. Tämä on hyvä kastike kyllä. Ja voisin suositella kyllä, että ihan vasta alkajatkin pystyy varmasti syömään. Ei niin tulista ole.
No niin. Minäpäs lähden vielä Santsin ottamaan. Ja näin päin pois. Eiköhän tämä pätkä nyt ollut tässä näin.